Mitä huoltajana oleminen tarkoittaa tämän ikäisen nuoren kanssa, joka lähestyy täysi-ikää? Pikkulapsivaiheessa huoltajana pitää taata tietyt perusasiat ja tehdä paljon asioita lapsen puolesta. Täytyy antaa lapselle ruokaa, vaatetta, virikkeitä ja hoivaa. Täytyy myös huolehtia riittävästä puhtaudesta, levosta ja ulkoilusta sekä ympäristön turvallisuudesta. Aika paljon joudut loppujen lopuksi näitä samoja asioita huolehtimaan myös 17-vuotiaan kohdalla. Esimerkiksi riittävä uni on opiskelevalle nuorelle erittäin tärkeää. Ja sen turvaamisessa nuori saattaa tarvita vanhemmalta apua ja välillä jämäkkääkin ohjausta. Joskus pitää esimerkiksi sopia nuoren kanssa puhelimen laittamisesta yöksi parkkiin, jotta aamulla jaksaisi lähteä liikkeelle. Nuori hyötyy siitä, että oppii myös itse huolehtimaan näistä perustarpeistaan. Sillä itsenäisen elämän alkaessa ne ovat nuoren selviytymisen kannalta tärkeitä asioita. Lempparihupparia ei kannata lähteä pesemään tilauksesta valmiiksi, vaan näyttää, miten sen voi tehdä itse. Tällä tavalla huoltajan taidot siirtyvät nuoren omaksi toiminnaksi, ja hänestä tulee oman arkensa pyörittäjä. Toisen asteen opintojen vaiheessa keskeinen huoltajalle kuuluva vastuu on huolehtia siitä, että nuori suorittaa oppivelvollisuutensa. Halusin nostaa tämän asian esiin, koska oppivelvollisuus laajeni vuonna 2021 koskemaan kaikkia alle 18-vuotiaita. Joten osalle toisen asteen opiskelijoista tämä on uusi asia. Oppivelvollisuuden takaama opiskelun maksuttomuus jatkuu siihen saakka, kun nuori täyttää 20 vuotta. Hyvän selvityksen oppivelvollisuudesta löydät Savon ammattiopiston huoltajille sivustolta kohdasta tietoa opiskelusta. Nuoren oppivelvollisuutta valvoo ja ohjaa oppilaitos ja nuoren asuinkunta, mutta viime kädessä katse siirtyy huoltajaan. Huoltaja vastaa siitä, että nuori suorittaa oppivelvollisuuden. Oppivelvollisuuslain mukaan huoltaja voidaan tuomita jopa sakkoihin oppivelvollisuuden valvonnan laiminlyönnistä, jos siihen on liittynyt tahallisuutta tai törkeää huolimattomuutta. On tärkeää, että vanhempi viestii nuorelle, että opiskelu on paitsi hieno etuoikeus ja mahdollisuus, mutta myös tärkeä velvollisuus, josta täytyy huolehtia yhdessä. Siinä vaiheessa, kun nuori vaikkapa kieltäytyy toistuvasti lähtemästä kouluun, voit tyynesti todeta, että sinulla on huoltajana vastuu asiasta, etkä sakkoja halua saada. Tietysti aina parempi on, että saat positiivisen kautta nuoren motivoitua opintoihin, mutta joskus pieni realiteetteihin palauttaminen on tärkeää. Vanhempana tuet parhaiten nuoren opiskelua ja oppivelvollisuuden suorittamista olemalla kiinnostunut nuoren opinnoista. Tutustu esimerkiksi SAKKYn opiskelijalle ja huoltajille sivustojen kautta siellä oleviin materiaaleihin, jotka kertovat opintojen rakenteesta. Kysele nuorelta, mitä koulupäivien aikana tapahtuu, ja auta tarvittaessa tehtävissä. Osallistu huoltajille järjestettäviin tilaisuuksiin aina kun pystyt, ja tarkkaile Vilmaa. Jos huomaat, että nuorelle alkaa kertyä poissaoloja, jotka eivät liity sairauteen tai luvallisiin menoihin, pysäytä tilanne ja selvitä, missä nuori on ollut ja miksi hän ei ole ollut koulussa. On tärkeää, että viestit nuorelle, että luvattomia poissaoloja ei saa tulla. Jos huomaat, että nuoren luvattomat poissaolot silti jatkuvat tai nuori ilmaisee, että kouluun on ahdistava mennä, ole matalalla kynnyksellä yhteydessä nuoren tuutoropettajaan.
Hän auttaa teitä pääsemään asiassa eteenpäin ja ohjaa tarvittaessa esimerkiksi opiskeluhuollon piiriin. Oppilaitos voi tarjota monenlaisia erilaisia keinoja tilanteissa, joissa opinnot ovat vaarassa keskeytyä. Oppimissuunnitelmaa voidaan tarkistaa ja miettiä vaikkapa erilaisia tapoja tehdä opintoja eteenpäin. Nuori voi saada apua opinnoissa jaksamiseen psykologilta tai kuraattorilta. Toisen asteen opinnoissa on myös mahdollista saada erityisopettajan tukea, jos oppiminen tuntuu työläältä. Tärkeintä on, että mahdollisiin haasteisiin puututaan ajoissa ja että olet huoltajana kartalla siitä, missä mennään. Vaikka oppivelvollisuus on vakava paikka ja huoltajan rooli melkoisen kuumottava sakkoinen päivineen, on hyvä myös muistaa, että opiskeluaika on nuorelle ainutlaatuista aikaa ja täynnä mukavia kokemuksia. Kannustan nuortasi nauttimaan opiskeluajasta ja mahdollisuudesta toteuttaa omia unelmiaan. Rohkaise ja kannusta kokeilemaan myös itsellesi vieraita aloja, jos se on nuorellesi tärkeää. Opintojen onnistumisen kannalta on erittäin tärkeää, että nuori itse kokee opinnot kiinnostaviksi. Motivaatio saattaa aika ajoin olla kateissa, ja se on ihan normaalia ja hyväksyttävää. Ei meitä aikuisiakaan aina innosta työnteko. Auta nuorta haastavien vaiheiden yli ja tarjoa apuasi. On myös hyvä muistaa, että ei ole maailman loppu, jos huomaakin olevansa ihan väärällä alalla ja haluaa sitä vaihtaa. Näissä tilanteissa opinto-ohjaajat ja tuutoropettajat ovat hyvä tuki pohdinnoissa. Iloa oppimiseen voit tuoda esimerkiksi viemällä nuoren pizzalle onnistuneen koeviikon tai näytön jälkeen. Kannustan nuorta osallistumaan opiskelijarientoihin kavereiden kanssa. Niistä saa hurjasti hyvää mieltä ja yhteenkuuluvuuden tunnetta opiskelijakavereiden kanssa. Laita nuorelle tsemppiviesti kesken koulupäivän. Ja toivota hyvää koulupäivää aamulla. Näytä, että arvostat nuoren panostusta opiskeluun ja että olet hänestä ylpeä.